Dostojevski on mun lempi venäläinen kirjailija. Et sä sitäkään ole lukenut. Laita turvavyö. Turvavyö. Katso nyt vähän miten ajat. Paljonkohan nytkin on mittarissa? Tää on 60 alue ja jatketaan ihan täysin. No aina voi ajaa 10 nopeampaa. No. Aina voi ajaa 10 nopeampaa, mutta mikä kiire? Eikö se kuulu sitä juttua? Että kiireessä tulee vain niitä kusipäisiä kakaroita. Isäs teki kusipäisen kakaran, kun sinua teki. Toi oli semmonen... Toi oli semmonen originelli läppä. Mikä se oli se sun suosikki, se Dostojevski? Rikos ja rangaistus. Mitä siinä tapahtui? Se yksi tyyppi ampui yhden toisen tyypin. Sitten se tuomittiin sitä rikoksesta. Ei, koska toi on se Kaurismäen leffa. Siinä kirjassa se on kirvesmurhaaja. Mistä sä sen tiedät? Kun mä oon lukenut sen sellaisen tiivistelmän. Kato nyt vähän sitä kaidettakin. Niin sano tyyppi, jolla ei ole edes ajokorttia. Olli-Pekka. Joo. Kaikki ok. Niin, siis Dostojevski on kirjoittanut sustakin yhden kirjan. Mitä? Joo, sen nimi on Idiootti. Jos sä keskityt hetken vaikka ajamiseen. Ja ihme, kun Marikin sut. Hei, Pasi. Hei. Pasi, hei. Hei, älä yhtään pasittele mua. Nyt hyppäät ulos autosta. Sä ajat. Hei. Sulla on lapsiluppu. Pasi, hei. Pasi. Se oli läppä. Joo. No vitsi. Joo. Okei. Okay. Hmm? Ei, mutta se oli oikeasti. Joo. Vitsi. Joo. Hei Pasi, älä nyt viitti. Hei Pasi, älä oikeesti, älä nyt viitti. Hei. Mitä touhua? Laita turvavyö. En laita. Laita nyt, niin voidaan jatkaa matkaa. En. Tiedätkö mitä? Kaikkea mitä sä teet. Niin mä teen paremmin kuin sä. Ihan mitä vaan, sano. Valitse. Lauletaan. Okei. Pohjan tähden alla. Joo. Y-K-K.
Täällä pohjan tähden alla ompi kotomaamme, mutta tähtein tuolla puolen toisen kodon saamme. Täällä niin kuin kukkasella aika lyhyt meillä. Siellä ilo loppumaton on kuin enkeleillä. Mitä? Hei, Pena! Täällä on tää lapsilukko! Pasi! Eikö se mun varoituskolmi? Olli-Pekka? Joo? Niin, juu. Tai siis ei, kun se karkas. Niin, kaas. Joo. Niin. Huomenna uusiksi.